Saanko mä nyt Se ottaa tästä? asuu saksalaiset. Saiko se kokonaisen keksin? Nyt voisi olla, että äiti onnistuu. Mitäs Estevani tekee? Mitäs Vilja tekee? Meneekö sä Viljan viereen? Noniin. Te kaksi ootte taas linssiluteina. Jos mä nyt osaisin tehdä niin kuin täältä kuuluu. Nyt ainakin se näyttää nauhoilta. Kukaan kakkua vain kädestä. Kyllä herkut menee. Joo. Kuola valuu. Kuola valuu. Oletteko te katsoa, kun nelosella, kun se nyt on, kun ne mainostaa sitä, kun ne on se näyttelijät siellä palassa siellä pohjoisessa. Onko sä piilossa Estevani? Internetistä vähän, että mistä ostaa luvat. Minkä se Se on Vilja se, lähtee? keltä mä tuon auton ostin, niin se on oikein innokas. Hei Vilja. Sano hei. Vilkuta vielä. No niin, nyt Vilja kato kaatu.